aivan ensimmäisenä ollaan Rukalla. Käytiin siellä Solstice-festareilla tuossa juhannuksena. Äärettömän hienot festarit, aivan loistavat maisemat. Mieletöntä musiikkia, viikinki, geeni, teknoo. Viikinki geenit siis herää eloon, kun sitä teknoa kuuntelee. Mä myös löin hölmöä veto. Joo, kyllä kilo kilolta niin. Bussissa, että mä pystyn kantaan ja kannan ihmisiä ylös sitä rukatunturia. Frendihän tietysti tarttui tähän ja sit kannettiin. 20 ennakkoa ja 40 senttiä. Sitten kun ollaan tuolla perillä. Okei, missä perillä? Tuolla ihan tehtävä. Geitillä. Joo. Tästä on joku 20. Voi miettiä, että oliko hyvä juttu. Sain mä siitä femma. Ihan jees. Tili tehtiin. Side hustle. Sitä muistaa, kun tulee mökin yläkertaan nukkuu, että elämä on välillä vaikeaa. Täällä on ihan helvetin kuuma yöllä, kun saunotaan 6 henkeä täällä pälisee 8 välillä. Kaikki saunoo, kaikki heittää löylyä. Täällä on kuuma täällä ylhäällä. Mitä tekee? Mitä tekee IT-ammattilaiset? Keksii ratkaisu. Ne katsoo, että jumalauta, tuossa on verhotangossa verho. Mitä me voidaan tehdä sillä verholla? Me voidaan laittaa se verho hyttysverkoksi tuohon ikkunan eteen. Avata ikkuna. Millä me saadaan se verho pysyä siinä ikkunan päällä? Me ei tarvita mitään skämmiteippiä. Meillä on täällä klipsit on omasta takaa. Verhon omat klipsit. Se pysyy siellä. Se on siellä. Se on meant to be. Se on aina tarkoitettu näin. Millä se pysyy, kun tulee joku tuulenpuuska? No, meillähän on pesässä täynnä halkoja. Pistää halkoja tuohon ikkunalaudalle. Näin se homma hoidetaan Rukalla. Let's go. Mä oon internetissä niin paljon liikkunut ja tajunnut, että side hustle. Jotain sellaista tarvitaan elämään. Tänään oli, mitähän, 5 tuntia vuokralla pari suppilautaa, 40 €. Hyvä tilitys päivähommasta. Nyt ne kuivuu ja setelikki kuivuu, että side hustle, se on päivän sana. Mä en ikinä istu sohvan käsinojalla, mutta nyt mä sen teen. Menin hakeen takaisin noita suppilautoja, kiersin tosta talon päädystä tuonne taakse. Oli ajanut autolla sinne. Kiittelin siinä, kyselin miten meni ja sitten 3 lasta takapenkillä alkoi katteleen sieltä ja painaako ne paljon? Ei nää paina paljon. Mikset sä kävelet tosta suoraan vaan sä menet tosta talon taakse? No koska mä asun tässä talossa enkä seuraavassa. Silmät syttyy, hän kysyi jotain mitä hän ei ymmärtänyt. Ei minkäänlaista nolostumista, innostuvaa lisää. Missä kerroksessa sä asut? Mä asun aika korkealla 4. kerroksessa. Meneekö sä hissillä? Ei aina portaita. Opetin samalla vähän. Ihan huikeita lapsia. Näin se ajatus kehittyy kysymällä. Otetaan selvää. Kiinnostutaan. Mä päätin, että mä nyt kuvaan näitä vlogeja jonkun. Muutama. Katsotaan mikä on fiilis. Ja menee just näin. Jos se kiinnostaa, niin tee se. Elämässä on niin paljon semmosia ohimeneviä hetkiä ja jotain niinku tarinoita, että se on hyvä kertoa niitä tarinoita ainakin kameralle, että ne joku joskus voi kuulla ja tulee niille sitten itse ainakin naurettua, niin siinä on se value. Jaha, se on pikku äänitysdemot himassa ja ruissii kohti. Let's go! Täällä vedetään SMX:iä, minkä ehditään. Alaspäin on menty biohakkerointivuosista. Ja siis vielä SMX:iä chilikastikkeen kanssa. Mitään maailmaa myös. Ja Jenny sen mukana. No ei kai nyt sentään. Onneksi on vielä matkaa siihen, että Jennyllä vetää SMX:iä chilikastikkeen kanssa. Ja niinhän se läppä meni, että heräillään sitten vaikka 11. Ja kyllähän se nukutti vaikka 11. Mutta nyt on hyvä tankata tätä unta ennen kuin lähdetään riehuun ja tullaan takaisin varmaan 16 tunnin jälkeen. Tässä on pitkä päivä edessä. Painaa hommia sinne Ruissaloon. Sieltä lähtee, pumpataan ne energiat sinne Ruissiin ja näytetään, että mistä se ihmiskone on tehty, miten se jaksaa. Painaa vaan, painaa. Kyllä. Toistoja ainakin 50. Kiitos. Millaiset fiilikset? Kevyttä. Kevyttä hauskaa. Hyvä. Paljon noista, paljon niistä ja diivoista, jotka haluu parisi. Tänään tätä Ruississa lisää. Let's go!
Nyt on kaikki kiari valmiina. Let's go! Lainapyörä ei varastettu. Se on viritetty huippuunsa, koska täällä on takalokerissa vanha kunnon kikka. Jos ennen laitettiin Pokemon-kortteja takalokeriin, niin nykyään ne on muumikortteja. Tällä kertaa Hemuli pitää kaiken ruopatun paskan pois mun selästä. Kiitos Hemuli. Täällä sitten mennään autokaistaa Audi TT perässä. Paremmilla vermeillä, tsekkaa nämä vanteet. Ollaan aivan laittomalla shortcutilla. Pyörät jätettiin totta kai alueen ulkopuolelle, jotta ei tarvitse mennä valtavaan pyöräjonoon. Näistä street crediä käytetään hyödyksi, kerätään kaikki XP mitä on tarjolla. Pikku juttuja, pikku shortcutteja, vähän ennen muita mestoilla, vähän paremmat bileet. Au! Täällä ollaan nyt kasteen keskellä. Pyhä kaste on annettu. Nyt kastutaan tänään. Tänään ruissin taika murtuu. Ruississahan ei koskaan sada, mutta tänään sataa. Ja eilen kyllä tehtiin niin paljon syntiä, että varmaan me ansaitaan tää. Se pitää nyt hyväksyä, että karmassa on tasapaino ja kaikki tulee aina takaisin, mitä annetaan. Tänään kastutaan ja bailataan sitten, vaikka märkä puku päällä, eikö se näin oo? Ei se oo. Eihän se oo. Nyt laitetaan kryptobiisit soimaan. Nyt on hyvä aika sijoittaa taas kryptovaluuttoihin. Not financial advice. Eilen oli kyllä Ruisok-historian märin päivä. Siellä ihmiset taisteli mudan seassa niin kuin Vietnamissa 60. Se oli kaunista katsottavaa. Varmaan aika monet uudet tennarit ostetaan ensi viikolla, koska siinä meni aika monella sukat ja naikit vaihtoon. Eilen ajeltiin Ruissiin ihan autolla, koska oli Vesisaaretta aamulla ja tuli se Etiäinen, että ei saakeli, nyt kyllä kastutaan pahasti, jos ei mennään pyörillä. Ja otettiin auto. Päästiin sisään alueelle, kun vaan sanoin, että mä jätän kaverin tohon parkkipaikalle. Ajoin parkkipaikalle, pyörähdin siinä hetke, katoin, että on tarpeeksi monta autoa, menin vaan sekaan ja ajoin sisään. Vähän iltapalaa, terveellistä. Look at this bird. I got my chains. I got my chains on my shoes. Look at my chains. Noissi. Joo, tässä ollaan ihan vitun poikki kyllä. Anteeksi, ei kiroilla enää tähän. Tässä ollaan kyllä tosi poikki, ollut rankka päivä ja käyty grillillä ja itte on kyllä piiskattu ja raipattu. Kaijakoon tahtiin ja vähän pyhmyksen tahtiin ja Egetsulukin siellä heitti löylyä vielä kiukaalle. Aika olla ovi auki, mies sisään, ovi kiinni ja hiljaisuus laskeutuu. Saavuin Turun kirjastoon ja mietin, että ala-asteen ajoista ovat tavat heikentyneet, sillä silloin opetettiin ottamaan lakki pois kirjastossa. Kaiken tämän keskellä bungasin kuitenkin hyllyssä mielenkiintoisen ruokapyramidihuijauskirjan. Kirjan sivuilla väitetään, että ruokateollisuus olisi kusettamassa meitä ja käärimässä voitot omaan taskuun. Should I buy back? Is fair market over, or will we die? And go low.